Vielä vaan aamua tästä, kohta lähdetään liikenteeseen 7.40 bussilla. Tuossa 20 minuutin päästä lähtee bussi Tampereelta, se olisi noin ennen 8. Sitten mun on vartti yli 8, niin se lääkäriaika ja tommosta. Ja mä ihmettelen, että ei tämä vieläkään toimi. Vilkuttaa. Ja toi, tämä musta mötikkä käy aika tuli kuumana, kädenlämmin tämä on, että sulaako muovit tohon, saako jatkikseen kiinni vai mikä tässä tapahtuu. En tiedä, vittinkö jättää sitä tähän lataukseen koko päiväksi, kun lähden täältä pois, ettei tapahdu mitään vahinkoa, jos tää lähtee sulaan tästä, kun tää käy aika kuumana nyt, että tää muovi. Muovit on aika lämpimät tässä, eikä tää perkele lataa mitään. En tiedä, mikä tässä on. Onko mennyt paskaksi? Että miksi ei toimi Klaas Uussonin vehkeet? Tällaiset tiedot tässä on. En ole päässyt tätä edes testaan kunnolla, kun tää on jo melkein paskana. En tiedä, mikä tässä on. En ole pudottanut. En ole muuta tehnyt kuin ladannut tän täyteen. Ladannut akkuja tai kännyköitä, GoProta viimeksi ladannut tällä kunnolla täyteen. Niin mitään muuta mä en tehnyt, kun GoPro on saanut viimeksi ladattua aivan täyteen, kun se oli ihan tyhjä se akku siitä GoProsta. Niin tällä on kerran ladannut ja nyt eilen latasin noita tablettia ja kännykkää. Ja sit kun toi alkoi toi vilkkuun toi valo, niin se loppuu. Niin ei oo sen jälkeen saatu ladattua yhtään akkua, ei tosta ladannut. Toi vaan vilkuttaa niin vitusti valoja, eikä ei lataa ees akkua täyteen. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Joo, harvittaa, kun se on hajonnut sitten, jos se on paskana. Sit meinaan pistää Daredevil-paidan päälle ja sitten tämän paidan päälle vielä. Tapparaa! Näin kuvia tunnelmiin täältä tähän.